Uusi TG 6.9 asettuu vanhojen TG 6500 ja 7200 väliin. Monet ratkaisut on tuttuja vanhemmista malleista, mutta erityistä tässä uudessa veneessä on ainakin erittäin tilava takakansi, jonne ei ole sijoitettu kuin 2 sivupenkkiä. Takakansi on sen verran iso, että TG:tä voisi hyvin käyttää myös isompien lastien kuljettamiseen. Suomessa valmistetut TG tunnetaan laadustaan, mutta myös tukevasta ja ennalta arvattavasta ajokokemuksesta. Edellisten mallien tapaan tässäkin TG:ssä on voimakas V-pohja ja se ottaa aallot ja kaarteet vastaan varsin maltillisesti. 150 hevosvoiman moottorilla veneestä löytyy kyllä myös urheilullisuutta, mutta se ei ole se tämän veneen juttu. Kuljettaja istuu veneen keskellä ja hytissä on tilaa 6 matkustajalle. Se 8. matkustaja joutuu sitten tyytymään takakanteen. Kajuutan takapenkin saa käännettyä 2 hengen nukkumatilaksi tai sivuun penkiksi. Hytin katon saa aukastua todella isoksi kattoikkunaksi, mikä on aivan mainio ominaisuus. Erityisesti lämpimällä kelillä ikkunasta tulee just sopivasti ilmavirtaa sisään ilman, että ilma puhaltaa naamaan. Etukannella on 3 penkkiä ja keskelle saa halutessaan pienen pöydän. Isoja kutsujahan TG:ssä ei tietenkään pidetä, mutta pieni perhe mahtuu syömään etukannella ihan kohtalaisen hyvin. Ruoan voi valmistaa lisävarusteena ostettavalla hellalla ja tarvikkeet säilyttää jälleen lisävarusteena ostettavassa jääkaapissa. Tässä esittelymallissa oli asennettu myös lämpäri, joka pitää paitsi hytin mukavaan lämpimänä, niin myös putsaa huurut pois etuikkunasta. Ja voisi ajatella, että lämpäri kannattaa ilman muuta ottaa, jos aikoo ajaa veneellä vähänkään lämpimän kauden ulkopuolella. TG69 on selvästi suunniteltu yhteysveneeksi, mutta se taipuu mainiosti myös päiväretkeilyyn ja miksei myös kalastukseen.